Ja sitten ensimmäisenä tuotteena meillä olisi kuparipannu. Vaikka mulla on miljoona rahaa, niin mä mitään kuparipannu ostas. Noin oikein ihanaa. Ähä, ei huono pannu kuin pannu. No, sanotaanko näin, että pannuttaa voi, mutta hypätään ensi. Heitä on täällä studiossa Pärmäkosken lisäksi. Oi oi, ketä siellä on, hei! No niin, Ilaksua kukkulaa, ei Mirtarantaa, rakkaampaa. No, kyllä se ihan nappikisa oli siinä mielessä, että formulakauden alkuun on kutkuttava kuukausi aikaa. Mun mielestä tommonen formula-auto, niin se on kuitenkin siinä mielessä hienoa, että itse en oo tommosella formulaa. Eipä oo. Niin ehkä sitenkin. Ehkä